kauppakassivideo Hyllykallion Prismasta ja Päivylä Tokmanilta. Tää on ekana Tokmanilta tällainen. Tää oli 5 euroa, 12 tähti hinsaa. Rikille lamppu. Paskapusseja Rikille. Sitten Prismasta banaaniakin. Mehua. Oho. Luonnon jogurtti normaali tai perustarvike tuttuun tapaa. Reissumiestä. Kirjalohipyöryköitä. Purkkaa. Siemeneitä. Siemeniä. Valkosipuliperuja. Juustoa. Tofunakkeja. Paprikaa. Herkkusieniä. Kauratyynyjä. Sitten huuhteluainetta. Tomaatteja. E-vitamiinia. Tätä on ainakin hyvä syödä nyt talvisaikaa. Mutta kyllä mä uskon, että kesäisinkin alan syömään. Ei kumminkaan täällä liikaa aurinkoa Suomessakaan ole. Vianeja. Valkosipuli myrtit makuun tällä kertaa. Ja apteekista. Otan nyt kortisonivoidetta. Ja sitten tällainen keittiövaaka. Mä saan vähän mitata noita ruokahommia, jos leipookin, niin tää on hyvä siihen. Ja sitten tää aamupuuro, mä voisin vähän mittailla, tulla sitäkin syötyä oikea määrä. Mä veikkaan, että mä vähän liian pieniä annoksia syön siinä puuroskin. Että semmosta. Ja hintaa tällä nyt tuli 50 on palautti kympillä pullo, että loppuhinnaksi tuli 40. Ja taas mennään vähän päälle 10 tonne Tokmanille. Että sellaiset ostokset tällä kertaa. Että kyllä näillä nyt taas hetken pärjää. Semmosta, jees.